die! Auf die Gassi! Hei, patiralla teille kaikille! Tervetuloa uuteen videoon! Mä heräsin tänään ja katon nuo ikkunasta ja huomasin, että onpa kaunis päivä! Istua sisällä ja pelata videopelejä! Ja tarkemmin sanottuna, peliä nimeltä Sims 4! Tietty, jos sä luit ton videon tittelin, niin sittenhän sinä tiesit jo. Tänään on aiheena tehdä uusi perhe, tai ainakin yksilö. No tervepä terve. Tehdään miespuolinen veijari, joka asuu yksin kotonaan. Ja oi pojat, tästä tulee hauskaa. No niin, nyt näyttää olevan sellainen pieni makkaramaha. Siinä on joulukinkku maistunut viime vuoden lopulla. Kuinka oudon näköinen se on, jos sillä ei ole ollenkaan. Joo, kulmakarvat pois. Mä pidän tästä. Tämä on hyvä. Mä tykkään tästä. Se tuo sen sosiaalisen puolen meistä esiin. Ei yhtään sen hullun tiedemies. Joo. Joo. No se arkivaatetus vai? Siis voi kultsi, kun meidän täytyy tehdä niin paljon muutoksia. Toi ei oo enää mono, toi on kanootti. Tällainen kun kävelis vastaan jossain kadulla, niin... En tiedä, pitäisikö olla iloinen vai pitäisikö pelätä hyvin paljon? Ehkä molempia. Pikkasen. Ihan nöö. Liekkikalsarit! Nopeet unet! Sitten me päästään luomaan tälle tää... No, luonne! Tehdään tästä hullu tiedemies. Se on Nero. Mielipuoli! Se on Nero, mielipuoli ja lapsellinen. Vähän niinku minä! Mikä olisi hyvä tiedemies nimi? Se nimi saa nyt olla Urho Ulina. Urho Ulina. Ja tosi silleen, mä tiedän mitä teen, mutta ainakin on hauskaa. No niin, nyt näyttää hyvältä. Täällä ei asu yhtään ketään muuta. Ja kaikki kuuli, että tää jätkä, tän näköinen jätkä on muuttamassa tänne. Sinne erottisen alueen. Kato, ei tuolla oikeasti ole siltaakaan. Google Maps näyttää, että siinä on silta, mutta ei se oikeasti ole. Jääkaappi. Yksi Ikea-pöytä. Kokki Pro. Teiniunelmia vuode. No siis, tää oli vähän leikkisää tää meidän veijari, niin... Tudor-tyylinen pöytäkello. Tudor! Merikapteenin kello! No se näyttää koleelta. Hei, tässä meidän isä oli vanha merikapteeni, merellä kävijä. Toi meille lahjan. Iso tikittävä kello tossa korvajuures. Mahtava koittaa nukkuu. Tää ei oo hirveen sosiaalinen tää meidän kaveri, niin sit hommataan sieltä iso teddykarhu, minkä kanssa voi jutella. Hyi kauheeta, mä en ikinä asuisi tällaisessa talossa. Kaikki näkee sut, kun sä nukut, kun sä oot vessassa, siis niinku... Hei! Miettikää, miten ahdistavaa tää on! Laama! Laaman legenda elää ikuisesti. Täällä on tosi loistavia nimiä näillä jollain. Pallopuska, ruohoton nurmi, hoitamaton leveä pensas. Hoitamaton leveä pensas. Katsotaan mitä se niin. Mulla on se automaattinen tekojuttu tässä päällä, joten tsekataan mitä se tekee ensimmäisenä. No, miten yllättävää, että se menee leikkimään lelujen kanssa. Kas tässä, hyvät katsojat, aikuinen mies. Ibisok dornemka, das bura floibna... Mitä se tekee? Kerro tarina itsellesi. Nimittele. Älä nyt nimittele sitä nallakarhu, se on sun ainut ystävä. Etkä sä taas kerro tarinaa itsellesi? Hei oikeesti! Me ei päästä tässä pelissä eteenpäin, jos sä vaan puhut itseksesi ja... Älypää hoi! Oletko nörtti, joka haaveilee ikiomasta foliohatusta? Haluan sisustaa huoneensa jättimäisillä kuplivilla säiliöillä. Mitä niin se on, rikkihappoa? Ei kiitos! Me voitais ottaa tää tieteilijäosuus. Mikä tää on? Maailmojen hallinta. Tallennetaanko me siinä maailmojenhan? Ah, se oli vaan tuolla. Mikä? Mikä? Mikroskooppista elämää. Koska mikään ei sano naiselle, että hei, mä olen hyvin onnistuva ja cool jätkä, kun sellainen jäätävä hiukkaskiihdytin takapihalla. Kyllä, juju. Jos mä teen täällä jäätävän laboratorio. Se on tää köyhä laboratorio toistaiseksi, mutta se täytyy olla näin. Sen on pakko olla näin. Käytetään heti tota hiukkaskiihdytin. Mä haluan tietää, mitä se tekee. Mitä sieltä näkee? Näytä mullekin. Urho, nyt pois tieltä. Ei sieltä näy mitään, se huijasit mua. Niinku mikä tää on? Mulla tulee tästä mieleen sellainen hyvin kallis, tiedättekö sitä niitä kiikarijuttuja, mitä laitetaan, näin lapset laittaa tälle naamalle ja sit siellä voi vaihtaa sitä kuvaa vetämään sitä pientä chik chik. Tää on sama konsepti. Miksi sä nyt taas kinastelet sen nallen kanssa? Se on sun ainut ystävä!
Älä lällättele sitä. Muistakaa lapsi, pitäkää kiinni ystävistä. Ja kiinni myöskin jostain muusta välillä. Ja sit syödään monivärisiä muroja. Hyvin, hyvin aikuismaista. Tosi aikuisena saa tehdä ihan mitä vaan. Jee! Yeah! Jätski aamiaiseksi, pizzaa iltapäivällä, karkkia iltapalaksi. Hei! Hienoa olla aikuinen. Hei! Älä nyt puhu sille! Jos jotain, niin hätytä ne pois täältä! Mä pystyn vaan esittäytymään. Moi! Minä olen Urho. Mene pois! Mä voin nimetä sen. Nimeä murri uudelleen. Nallepö. Se on Nallepö. Se on minun paras kaveri. Se on myös minun ainoa kaveri. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Sitten kun herät, niin kokataan uskomaton ruokan osan. Grillattu juusto voi leivä yksi annos. Mitä sä nyt taiot siihen sun leipää? Herra isä sentää. Otetaan ihan iisisti, se on vaan voi leipää. Urho lähtee töihin tutkimuskeskukseen luotettavan muistikirjansa kanssa. Ehkä tänään on suuren läpimurron päivä. Mene mukaan. Pakkohan sen mennä katsoa vähän tämän jätkän perään, tai ihan mainio veijari. Tervetuloa tutkimuskeskus Simnovaatioon. Ensimmäinen päivä. Looking good. Wow! Mitä mä teen? Mitä sä teet? Mitä sä haluat? Juttelee robotin kanssa. No siis! Totta kai se olisi ensimmäinen asia, mitä mä teen, kun mä tuun töihin. Kokeile ideoita. Jos mä tehdään silleen mieluummin. Ei se näytä oikein tota. Mä nyt jotenkin. Mä ymmärrän, mitä sä haet täällä. Se ehkä ei välttämättä. Ei. Saatetaan saada fudut heti ensimmäisen päivän jälkeen. Pyydä työkaverilta metallia. Tää jätkä kattoo tätä iltalehteä. Oi pojat. Napsauta kemian laboratoriota, valitse syntetitoisseerumi. Mikä tahansa kasvi 0/2. Okei. Haetaan 2 kasvia. Sitten syntetitoisseerumi, keinotekoinen ruoka. Niin aivan. Me käytetään niitä kasveja nyt ja me tehdään keinotekoista ruokaa. Mut miksi me vaan käytetään niitä kasveja ja tehdään niistä vaikka salaattia? Minkä takia kaikki täytyy olla niin vaikeet? Eli me muussataan ne kasvit, me pistetään ne tommoseen isoon testitubiin. Op! No mites meni? Se meni rikki. Juu. Urho suoriutui töissä kerrastaan surkeasti. Se oli mun eka päivä. Come on, mistä mä... No joo, kieltämättä se meni kyllä huonosti. Ei kukaan ylläpitänyt sitä, mitä mä teen. Ei kukaan auttanut mua. Mä en päässyt kysyä mitään kysymyksiä. Mä tutustuin 2 tyyppiin. Mä pyysin metallia. Sitten yhtäkkiä halutaan, että mä teen jotain alkuaineruokaa. Mitä? En mä edes tajua. Ei mitään niinku orientoivaa kurssia, ei ollut mitään tubenomikurssia, ei mitään. Tehdään kotona normaalia ruokaa, vai mitä Urhoa? Ilmeisesti tää tiedemiesjuttu ei nyt ole kovin helppo, joten mä tiedän mitä mä tehdään. Nyt on aika treenata kovempaa kuin mitä ikinä ollaan treenattu tässä pelissä. Ja huomenna me pystytään siihen, mikä ikinä se onkaan. En tiedä mistä puhun. Aika tuli taas. Nyt tullaan olemaan paras tiedemies, mitä tässä Simonatoriossa on. Syntetitoidaan se seerumi. Syntetitoidaan toi seerumi. Let's go! Syntetitoi se seerumi, niin kuin se olisi sulle velkaa. Ammu sitä sillä laserilla. Se ei todellakaan ole se, mikä räjäytti sen viime. Joo, sähköä! Ja nyt sä vaan näppäilit niin nappuloi ihan vaan siksi, että se on hauskaa. Urho ihan hullu tiedemies, pistää sokeria suolaa samaan liuokseen. Hullu mies. Se meni oikein! Sä teit sen!
me saatiin vaikka kuinka paljon tuota bonusmittaria tuolla. Yes! Keksi impulssi säilytin. Ihan perus. Anna mennä! Nyt se näyttää jopa fiksulta. Viimeksi sama pelleen joku 3D-mallien kanssa. Noni. Oi, oi, sieltä se tulee. Sieltä se tulee, mikä se on? Urho, mitä teet? Oi, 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 oi! Mitä sieltä tulee? En näe mitään. Kato! Yes! Se mittari tuli täyteen. Hyvä Urho. Legenda! Kahvi. Tuo joka miehen päivän pelastaja. Edes 2 kuppia kahvia, Urho sen verran. You've earned it. Se vaikuttaa siltä, että mitä enemmän mä juon sitä väsyneemmäksi mä tuun. Ei kahvi noin toimi. Ei se kahvi toimi, siis et sä voi juoda samalla sitä kahvia, joka antaa sun energiaa ja silti niinku nukahtaa sen takia, koska sä käytät energiaa sen kahvin juomiseen. Ei se ole mitään järkeä. Siinä tapauksessa siinä ei ole mitään järkeä käyttää sitä kahvia alun perinkään. Ei tää nyt toimi. Mä mennä niinku torkkumaan tai jotain. Mun työ loppuu muutenkin kohta. Joo, älkää tehkää. Älkää ihmiset tehkää töissä tolta vaan. Se on kun esimies näkee, niin sit tulee kyllä tutaa. Yes! Mitä? Urho sai ylennyksen ja nyt keksiä harjoittelija. Hän saa 8 simoleinen ja enemmän tuntipalkkaa, eli yhteensä 32. Lisäksi hän saa seuraavan bonuksen. Matka tähtiin. Mä sain matkan tähtiin siitä, kun mä sain ylennyksen. Siitä päivästä lähtien Urho oli astronautti! Kiitos tosi paljon sulle, että katsoit tämän videon. Kertokaa ihmeessä kommenteissa, mitä tykkäsitte meidän uuden hullunkurisen tiedemiehen Urho Ulinan seikkailuista. Kertokaapa myös kommenteissa, mikä on teidän lempiammatti Sims-pelissä. Muistakaa pistää peukku ylöspäin, jos tykkäsitte videosta, ja tilata kanava, jos haluatte nähdä lisää. Kiitos vielä kerran, että katsoitte videon. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on... Marso!